will to bring them back faster. Drive one to your squad and lead them in. Yo, Melly. Put it off. Hey, firm. Niin monta aspektia, millä sitä pelaa. Niin. Se ei oo... Ei, prisoni. Jep. Siellä läntäs. Ei sun sulla on läntäs. Niin läntäs. Sori, mä otan nyt ihan. Tänne. Yes. Se ei pysty rivaa sitä, se ei ole ollut mitään. No, mä en uskalla silti lähteä. Tapat siitä, se on se auto. Mun auto. Nyt pitää mennä kyllä. Tässä on kaksi kavereita. Hyvä. Hyvä. Siinä on yksi, siinä on toinen hengissä. Siinä on toinen hengissä. Sanaan. Yes. Wipe. No alhaalla molemmat. Kaksi ykkönen. Alhaalla molemmat. Toi ja ne on, tulee meitä kohti. Get to the safe zone. Yksi oli katolla. Olemat on katolla. Jop. Yes. Toinen pieni lovi. Mulla on sitten pizza. Tulee tos. Joo. Yritä päästä varmaan katolle. Varmaan kiertää tänne toiselle puolelle. Yritä päästä katolle. Täällä on toinen pizza. Mistä siihen ainoa se reitti, mistä voi tulla, niin Guardiani. Oho. Tos. Tossa on yksi downi. Toinen. Ja samat pitu tagitkin uudestaan. Hmm. 7-5. Kahden killin erotus on 70 damagea.